Eipä hei. Junailijat ja bussailijat, otan kurkkaus Bird 3. Tässä juuri aloittelen tätä perusvirittelyä pihamaalla seiskään. Nyt kun tää lagailee, kun kääntelee. Mulla on tapana tutkia mikäläisiä ajoneuvoja tänne piirrettyä, niin tässä on näyttäisi olla Fiestaa. Sanoisin tää tuosta on vaikeampi sanoa mitä tää on. Vähän Octavia mieltä, mutta ei se kyllä oikein ole sekään. Tuossa on niinku Mustangia. Ja Bemaria itse asiassa toi perä. No joo, mutta mennään sinne mitä tässä käsketään menemään. Näköjään killuttelemme tänne jonkun plakaatin luokse. Okei. Okay. You've been awarded some action points. Wow. These are displayed in the top right corner of the screen and count towards your overall experience level for the game. This is one of the many types of route tasks to be discovered. Keep an eye out for many more types and styles of route tasks, which can involve placing, collecting, or fixing a variety of things. Head into the main building, and you'll continue your induction there. No niin. Sisälle mars. No. Ketään ei ole paikalla, tehdään yksinään liikkeellä. On käsin tylsää. Mä pitää odottelemaan tänne varmaan. Mikä näissä nyt valitsisi? 3 metriä 5 metriä. Tuo on kyllä lähempänä tää, niin mennään siihen istumaan. You can pause Train Sim World at any point to review objectives and a lot of other information about what's happening at the moment. Selittelyä, niin minä hyppään. Try it now, and then return to the game. This is Central Square. From here you can explore the main training center depot and surrounding yards. Okei. Hyvä tämmönen iso rinkula täällä. Sitten junajien luokse. Kuinka aikamoista vauhtia. Kiitos on kummoinen. Your journey operating trains is just getting started here in the training center. Nämä kaikki junat tässä. Remember, you can always come back here from the main menu to refresh your knowledge if you're unsure about anything. Oli aika paljon vaihtoehtoja, mutta ei se suhisee. Tää on tämmönen lätkä taas, mikä pitää täyttää. Vautsi vau. Tästä ei saa tule niin ärsyttävä ääni, kun se edellisestä tuli. Continue to learn and other training modules here in the training center. And then you'll be ready to take on more challenges in other environments. Vautsi vau. Nyt se käskee nousemaan eturiin. Ketä rappuset ylös. Oi saakeli, tähän on ovi kiinni. Ei pistä ovea kiinni. Okei. Okay. No niin. Tutun näköistä juttua. Welcome to the most important seat in the train. Kiitos. While sitting here, you'll be in full control. Before you think about moving the train, though, let's look at the HUD overlay that's appeared on the bottom right. No niin. Siellä on nopeusmittaria ja the heads-up display is a guide to what your train is doing. Tutun näköinen valikko, mutta en minä siitä sitä osaa. The main part of the HUD is the speed display. A white bar will appear around the outside to show your current speed, and the red mark indicates your maximum permitted speed. No niin. This is the direction display. An arrow will indicate forward, reverse, and neutral directions. Minä tiedän, mitä tässä tapahtuu. Painetaan etä. This is the power display. A number. Nyt sitten saada juna liikkeelle. While many trains have different controls and are operated in different ways, there are basically always 3 controls that are common and are required to move the train. The reverser sets the direction between forwards and backwards. Mikä se näistä oli? The brakes are used to slow or stop the train. The throttle controls how fast the train accelerates. We want to move the train forwards, so move the reverser in that direction. Eteenpäin. Keep the brake control and release until you can see the brake pipe control needles are reading 5 bar, pointing upwards. This will release the brakes fully. Watch the brake cylinder, or BC gauge, to see it gradually reduce to 0, which tells you that the brakes are now fully released and you can move the train. Kyllä, no niin.
On 0. Apply some throttle to get the train moving. As you apply power, notice the end bar rising. This is the amount of power being fed into the traction motors. Reach at least 25 kilsaa. Varmistaa lisää pökköä. Riittääkö 3? Riittää se. Now that you've reached your target speed, you can move the throttle control back to 0. The train will then coast on level ground, and the train will only slow down very gradually. No niin, eli hiippuu vaan vauhti, kun mennään tolleen hissukseen. No. Siitä päästä takaisin sisälle. While the specifics of operating brakes vary from train to train, the basic process of stopping is fundamentally the same. Bring this train to a complete stop by holding the brake control in the apply state until you see the brake pipe control needle in the center of your cab desk showing about 4 bar. The amount of braking you'll need to apply also varies depending on whether you're going uphill or downhill, and how heavy your train is. Eikö pitää jarruttaa? Täysin. Oops. Stopping a train is one of the biggest challenges of controlling them, particularly stopping them in the right place. That concludes this module. Restart the module to learn the steps again, or move on to the next module. Mennään seuraavaan. For the fundamentals of operating junctions to change the path your train will take, and how to navigate using the map. Most rail lines around the world are controlled remotely by a signaling center or dispatcher. From the perspective of the train, the direction taken is automatic. But within yards and depots, many small and frequent movements are required. This makes remote control of the track impractical. In these locations, the direction taken is manually controlled. Manuaalisesti käännetään. Aiko käännellä? You can set junctions by either walking up to them and interacting with them, or going to the 2D map and changing them from there. Noniin. Let's change this junction by hand first. Walk over to it and change it by operating the lever. Täällä jo. Notice how the point blades move on the track. Yes. Try moving it a few more times until you can see how it works. Mitä? Let's head over to the train, and then we can look at the map. Meillä on virrat päällä tuolla transitissa. Akku menee tyhjäksi. Akku menee tyhjäksi, kun tuolla tavalla. Niin. 2D-mappi. Katso, miten se saa käsiä tehdä sitä. Zoom out, focus, integrate, switch and turquoise line. Okei. Okay. Eli silloin tuo pitää kääntää. Onko toi nyt oikea sen kohtaa? Ei. Toi pitää kääntää tonne. Your junctions are set correctly. Let's get the train moving and see it all working. Noniin. If you can't remember how to make the train start and stop, there's a training module you can rerun to remind yourself. Mä jarrut täällä. Keep the brake control and release until you can see the brake pipe control needles are reading. Noniin. Watch the brake cylinder, or BC gauge, to see it gradually reduce to 0, which tells you that the brakes are now fully released and you can move the train. Noniin. Apply some throttle to get the train moving. Pistää 3 pitää 2-5. Nostaa vauhti. Now that you've reached your target speed, you can move the throttle control back to 0. The train will then coast on level ground, and the train will only slow down very gradually.
Bring this train to a complete stop by holding the brake control in the apply state until you see the brake pipe control needle in the center of your cab desk showing about 4 bar. 4 bar. No mikä? Missä on That concludes this module. Missä All on the 4 junctions moduulia? in the training center are manual, so you can go anywhere you wish using the map and by changing junctions manually. If you want to practice, go to explore on foot in the training center. Noniin. You'll find trains dotted around, and you can practice driving them and moving them around the yard. Don't forget, you can always rerun this training module later if you can't remember any of what's been covered. Junailu olisi taas tiedossa jossain kohtaa. Mä en tiedä, tuunko teille tekemään tästä paljon videoita, koska näytti, että junavideot ei ihan hirveästi saanut kontaktia, tractionia, liukuestettä, eikä kun niissä liukueste. Mutta tässä on ensimmäinen kurkkaisu tähän peliin. Nyt isosti peukkua, jos tykkäät siitä, että tätä tulisi lisääkin. Jos et tykkää, että tulisi yhtään lisää, niin älä pistä peukkua, koska sittenhän se on ihan turhaa. Mutta itseäni kun tämä peli kiinnostaa jonkun verran, niin varmaan tuu jotenkin tästä tekemään. Mutta onko se sitten YouTubeen vai Twitchiin vai onko se sitten jollekin näille 2 muulle YouTube-kanavalle, mitä mulla on, niin se nähdään sitten myöhemmin. Tämä oli tällaista seikkailua. Hyvin lyhkäinen video, mutta pitää ehkä tutustua tähän enemmän itse, että ymmärtää toimintaa ja palata sitten uudestaan asiaan. Hei hei!